Ei kuvaaja takas! Ei mitään tehdä. Ei se kyllä ollut ja toi pillitys ei siitä maalia tee. Oikeesti mä hiljaa. Okei. Se oli eka kerta kun kuului huhhaa tässä videossa. Ketään ei oo vielä katsoa. Hello, hello, hello. Kylmää, kylmää, kuumaa, kylmää. Haluatko pitää tätä kameraa? Jossa mä saan kuvat. Ne on nyt ei. Nyt on jo myöhemmin. Ne on nyt ei oo aikaa. Enää loistaa. Sä saat sentään istua. Ne seuraa kameraa. Ne ei valitettavasti näy kamerasta. Onneksi. Toisaalta aivan. Ei, käykää seuraa siis äskeistä tyttöä, kun ja ne noin. Tämä girl. Käykää seuraa tätä heppa. Älä peitä kameraa. Jos mä heppa. Heppa tyttö. Heppa kyllä. Jos tästä olisit päin, niin... Täällä haisee hevosen kakka. Ei haise. Kato, tää olisi selfie-tikku. Selfie! Meillä on selfie-tikku. Me taas ottaa peliä. Kuinka aikaa? Ei 3, 2, 2. 2 minuuttia 22 sekkaa. Ei enää. 3, Pysäytit sä? Joo. Haluaisit se 3 minuuttia. Laita muista, että laittaa se paussiin. Joo, muistatte. Miten se laittaa paussille? Osataan ne laitettu. Missä vaiheessa paussi? On laitettu. No just niin ja sanoit, millä laitetaan paussi. Älä itke! Kurkuja! Kurkuja! Joo, mä yritin! Ei maata pitkin mitään lörkkyjä. Pausi tarkoittaa. Paussi on pysäytys. Tiedän. No kun sä et ymmärrä. Ei! Ottais mun ryypy! Anna se villi. Mikä saatetaan tarvita? Ei vielä. Ei oo edes 3 minuuttia mennyt. On. 1 minuutti mennyt. Mutta ei 2. Se on sääntöjen vastaus. Älkää kemalittako, jos tulee tolppavesta maaliin. Voisi tehdä silleen, että sanoo, että on pysäytetty, mutta ei oo, niin sit kaikki on ajan käyntiin, niin menee nopeammin. Ollaan nähty mitä se on. Voidaan huijata. Peli on 11-3. Pysäytä nyt se kello! Se on pysäytetty. Eikö meillä 11?
Malarille ei näköjään ole moraalikamoja. Eikö malari? Kauan aikaa? No niin, nopea. Kerro aika. 1:41. Älä verran. Minuutin ajoin. Ei. Tässä kysyä silloin, kun on 1:12. Otettiin se aika lisää. Otetaan aika lisää. Aika säälittävää syyttää tuomareita, kun ei se saa selittää. Nyt on aika lisää. Voi. Luovuttiks noin? Loppuko peli? Sano ehkä jos tiedäsit ja et jos et tiedä. En. Mistä ne sit tuli? Ei oo multa. Mistä ne... Kyllä kuulit harhoja, mutta En mä kuule. sit se on minä valitan. Minkä takia sä et koskaan laitat kuvaa sitä kivaa? Ai mitä? Kun sä laitat kivaa. Ei oo aika kivaa. Jee! Pem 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 pem. Pem pem. Ei totta, mun piti ottaa tästä kiinni. Kroksina. Hassana. Mun pitää tehdä näin. Rakkaa fleksissa semmonen, mitä mä haluan. Mulla kestää noin 5 vuotta. Rahaa sulle. Nähdään sitten kun tää on valmis. No niin, päättäkää se striimi. Okei, mä otan. Kello seuraava peli! Joo joo.